Tervetuloa Tuomaksen musanurkkaan. Tällä kertaa lähdetään metsään. Kitaran kielet, hanurin palkeet, basso ja piano, kalimban alkeet. Tuomaksen musanurkka. Tällä kerralla harjoitellaan vähän polymetriikkaa ja polyrytmejä. Ja jos et ymmärtänyt kumpaakaan sanaa, niin ei haittaa, ei ymmärrä suurin osa muistakaan ihmisistä. Otetaan kaikille tuttu laulu Jaakko Kulta niin, että joka kerralla tehdään sitä vähän vaikeampi. Ja nyt otetaan taso 1, eli ihan pelkkä laulu. Jaakko Kulta, Jaakko Kulta, herää jo, herää jo. Kellojasi soita, kellojasi soita, piu-pau-pou, piu-pau-pou. No sitten kokeillaan ottaa sen kehorytmit mukaan, eli otetaan isku reisiin, taputus ja napsautus ja taputus. Ja jos et osaa napsauttaa, niin teet sitten jotain sormilla siinä saman tapasta. Ja menee näin. Jaakko Kulta, Jaakko Kulta. Herää jo, herää jo, kellojasi soita, kellojasi soita, pium paum poum, pium paum poum. Polymetriikka tarkoittaa sitä, että meillä on vähän niin kuin kaksi eri tahtilajia koko ajan, eli laulu menee 4/4 ja taputukset menee nyt 3/4. Eli tarkoittaa sitä, että jossain vaiheessa taputukset alkaa vähän niin kuin tavallaan väärässä kohdassa. Eli otetaan nyt vaan reidet, taputus ja napsautus. Ja sitten alkaa taas 3 alusta. Reidet, taputus ja napsautus. Kokeillaan. Jaakko Kulta, Jaakko Kulta, herää jo, herää jo. Kellojasi soita, kellojasi soita. Pium paum poum, pium paum poum. Ja polyrytmiikka tarkoittaa sitä, että samassa ajassa soitetaan 2 rytmiä. Eli ne loppuu samaan aikaan, mutta ne, toinen on vähän nopeampi rytmi ja toinen on vähän hitaampi rytmi. Ja siihen me tarvitaan 2 eri ääntä, eli jos olet metsässä niin kuin minä, niin otat vaikka kiven ja kepin. Tai kotona sitten katsot 2 vähän erilaista ääntä, vaikka reiteen voi soittaa toisella kädellä ja pöytään toisella kädellä. Ja otetaan niin, että vasen käsi soittaa 4. Y, ka, ko, ne. Ja oikea käsi soittaa 3 samassa ajassa. Y, ka, ko, y, ka, ko, y, ka, ko, y, ka. Jos tätä on vaikea ihan pelkän kuulon varassa tehdä, niin tämähän on pelkkää matikkaa. Eli etsitään sellainen luku, mikä on molemmilla näillä jaollinen. No aika äkkiä, kun 3 ja 4 kertotauluja vertailee, niin huomaa, että 3 × 4 on 12 ja 4 × 3 on 12 myöskin. Eli piirretäänpä tähän nyt 3 × 4 iskua. Eli 4-osuus on nyt hoidettu, meillä on tässä 4 iskun sarjoja 3. Eli tavallaan 3 tahtia, jossa jokaisessa on 4 iskua. Ja nyt poimitaan täältä joka 3., jolloin me saadaan vastaavasti 4 3 iskun sarjaa. Ja nämä rytmit yhdessä tuottaa nyt sen äskeisen 3 × 4 polyrytmin. Eli jos mun oikea käsi soittaa nyt aina 1:llä, YKKNE, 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 niin vasen käsi soittaa aina noilla ympyröilyillä. Eli sitten se hitaasti kuulostaa tältä. YKKNE, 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 YKKNE. Ja vähän nopeampaa. Ja tähän on tämmönen helppo muistisääntö, että jos tää tuntuu vähän vaikealta, niin sä voit sanoa, että timppa tappaa sikaa. Niin kuulostaa samalta.
Timppa tappaa sikaa. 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 Ja nyt tehdään niin, että vasen käsi soittaa meille nyt neljäsosia. Eli y, k, k, e. Ja oikea käsi soittaa trioleita. Eli silloin kun vasen käsi soittaa kaksi iskua, niin oikea käsi soittaa kolme iskua. Eli näin. Ja kokeillaan vielä musiikin kanssa. Jaakko kulta, Jaakko kulta, herää jo, herää jo. Kellojasi soita, kellojasi soita. Pium paum poum, pium paum poum. Eli nyt otetaan oikeaan käteen viisi iskua samassa ajassa kuin vasen käsi soittaa neljä iskua. Ja se kuulostaa vähän erikoiselta ja voi olla vähän vaikeampi ensi hahmottaa, mutta se kuulostaa tältä. Eli ei muuta kuin hakemaan kiviä ja keppejä metsästä ja kuuntelemaan lintujen laulua. Täällä joku lintu taitaakin laulaa. Ja lintujen laulustahan tällä kanavalla löytyy myöskin hyvä biisi, että sen voi käydä kuuntelemassa tässä. Se oli peippo siinä.